Suomessa pidettiin jälleen ennenaikaiset eduskuntavaalit, toistaiseksi viimeiset sellaiset 21. ja 22. syyskuuta 1975. Sorsan ensimmäinen hallitus oli istunut sen ajan mittapuilla kiitettävän kauan, 2 vuotta ja 9 kuukautta, kunnes se oli sitten sisäisten erimielisyyksiensä takia, osittain presidentin arvostelunkin takia, eronnut kesäkuussa 1975. Samalla hallitus oli kehottanut presidenttiä hajottamaan eduskunnan. Presidentti olikin määrännyt jo ennenaikaisten vaalien ajankohdan, mutta oli antanut hajotetun, siis periaatteessa hajotetun eduskunnan päättää itse, milloin se hajautuisi. Ja se hajautuikin sitten 9 päivää myöhemmin tästä eronpyynnöstä 13. kesäkuuta 1975. Samana päivänä sitten Kekkonen myönsi virallisesti eron Sorsan ensimmäiselle hallitukselle ja nimitti Keijo Liinamaan sosiaalidemokraattisen valtakunnan sovittelijan, siis lakkojen ja muiden työtaistelujen ja ristiriitojen sovitteluun erikoistuneen työmarkkinalakimiehen johtaman virkamieshallituksen. No, tähän oltiin ajauduttu osittain sen takia, että sosiaalidemokraattien keskustapuolueen puheen, tai siis keskeiset poliitikot halusivat kummallekin puolueelle sitten, tai nimenomaan omille puolueilleen, edulliset asemat näihin eduskuntavaaleihin. Suomen talous oli ylikuumentunut 1970-luvun alkupuolen nousukauden ja sitten öljykriisin takia. Inflaatio oli noussut jo jonnekin 17-18% paikkeille vuositasolla, joskin työttömyys oli vielä parin prosentin luokkaa, tosin nopeasti kasvamassa. Ja vaikka Kekkoselle oli saatu tämä jatkoaika vuosiksi 1974-1978 poikkeuslailla, niin keskustelu kävi edelleen siitä, kuka tulisi lopulta Kekkosen seuraajaksi. Muodollisesti keskustapuolue ja sosiaalidemokraatit sillä kertaa riitelivät tai väittelivät aluepolitiikasta, eli siitä, kuinka paljon valtaa pitäisi hajauttaa Suomen hallitukselta ja eduskunnalta silloisille läänieille ja kunnille, ja toisaalta sitten, kuinka paljon valtion apuja pitäisi antaa näille lääneille ja varsinkin kunnille. No, joka tapauksessa, kun Kekkonen oli näissä neuvotteluissa Väyrysen mukaan todennut, että viimeistään vuoden vaihteessa, siis joulutammikuussa, joulukuussa 1975 tai tammikuussa 1976, jouduttaisiin ennenaikaisiin vaaleihin, ja keskustalaiset neuvottelijat Väyrynen mukaan lukien olivat sitä mieltä, että nuo vaalit, jotka olisivat niin lähellä lakisääteisiä vaaleja, siis nehän olisi pitää järjestää maaliskuussa 1976, hyödyttäisivät enemmän sosiaalidemokraattia, mutta syksyllä 1975 pidettävät ennenaikaiset vaalit hyödyttäisivät keskustalaisia, niin he päättivät sitten kannattaa sitä, että eduskunta hajotettaisiin kesäkuussa ja vaalit pidettäisiin syyskuussa. Ja siihen tietysti vaikutti sekin, tai mahdollisesti vaikutti sekin yksityiskohta, että huhti- tai toukokuussa 1975 virallisella valtiovierailulla Neuvostoliitossa käynyt ulkoministeri Karjalainen toi Kekkoselle terveisiä Neuvostoliiton presidentti Podgornilta, jonka mielestä, jos Suomessa pidettäisiin eduskuntavaalit heinäkuussa 1975, niin se voisi haitallisesti vaikuttaa tähän Etyk-konferenssiin, joka oli määrä pitää Helsingissä heinä-elokuun vaihteessa 1975. Ja Kekkonen oli sitten suuttunut näistä terveisistä ja kuulemma sanonut kansanomaisesti, talo elää tavallaan vieraskäypiajallaan. No, joka tapauksessa näissä ennenaikaisissa eduskuntavaaleissa sosiaalidemokraatit
saivat 54 kansanedustajaa, vähennystä 1. Ääniosuus supistui 24,9%. Kommunistit ja kansandemokraatit saivat 3 lisäpaikkaa, nousten 40 kansanedustajaan ja peräti 18,9% äänistä, joskin täytyy muistaa näitä lukuja katsoessa, että Suomen kommunistisen puolueen puheenjohtaja Arne Saarisen luotsaama maltillinen enemmistö ja puoluesihteeri Taisto Sinisalon johtama jyrkkä vähemmistö olivat useissa kysymyksissä sangen eri linjoilla. Eli käytännössä kommunisteilla ja kansandemokraateilla on nyt läheskään niin paljon poliittista painoarvoa kuin heidän osuutensa kansanedustajista olisi antanut olettaa, siis valtakunnan politiikassa. Tietysti kuntatasolla, läänitasolla oli erilainen tilanne. Keskustapuolue onnistui saamaan 39 kansanedustajaa, lisäystä 4 ja 17,6% äänistä. Kokoomus sai 18,4% äänistä, mutta vain 35 kansanedustajaa. Puoluetta johti edelleen Harri Holkeri. Sitten pienpuolueiden taholla tapahtui muutoksia. Syksyllä 1972 ja talvella 1973 peräti 13 maaseudun puolueen kansanedustajaa oli loikannut puolueesta perustaen Suomen kansan yhtenäisyyden puolueen, joka tuki Kekkosta ja tämän jatkoa presidenttinä. Vain 5 kansanedustajaa jäi maaseudun puolueen eduskuntaryhmään ja puolueen muutoksen nojalla sitten, koska yli puolet eduskuntaryhmän jäsenistä oli vaihtanut eduskuntaryhmää, niin puoluetuki meni sitten näille loikkareille, minkä takia Veikko Vennamo sai aiheen kutsua heitä seteliselkärankaisiksi. Niin. Ruotsalainen kansanpuolue sai Ålands Samlingin kanssa 10 kansanedustajaa ja ääniosuus oli sitten 5%. Liberaalit saivat onnistuneiden vaaliliittojensa ansiosta 9 kansanedustajaa, ääniosuus oli 4,4%. Maaseudun puolue sai vain 2 kansanedustajaa, vaikka äänistä tuli 3,6%. Kristillinen liitto taas onnistuneiden vaaliliittojensa takia sai peräti 9 kansanedustajaa vain 3,3% ääniosuudella. Yhtenäisyyden puolueessa 1,7% äänistä, vain 1 kansanedustaja tuli sillä ääniosuudella ja tämäkin kansanedustaja Matti Asunmaa Vaasan vaalipiiristä loikkasi sitten vuonna 1977, eli kesken vaalikauden keskustapuolueeseen. Lisäksi perustuslaillinen kansanpuolue, jota johti aikoinaan ruotsalaiseen kansanpuolueeseen kuulunut varatuomari Jori C. Ehrnrooth, sai 1 kansanedustajan 1,6% ääniosuudella. Ilman kansanedustajia jäivät Suomen yksityisyrittäjän puoluejärjestö, joka sai 0,4% äänistä. Sosialistinen työväenpuolue, eli entinen työväen ja pienviljelijöiden sosiaalidemokraattinen liitto, joka sai 0,3% äänistä. Lisäksi oli sitoutumaton ehdokas Lauri Lehto, joka sai 0,02% äänistä, eli 509 ääntä. Vaikeiden hallitusneuvottelujen jälkeen sitten vasta marraskuun lopussa 1975 Kekkonen nimitti laajapohjaisen niin sanotun hätätilahallituksen. Tämä nimi tuli siitä televisiopuheesta ja radiopuheesta, jonka hän piti suorana lähetyksenä sosiaalidemokraattien, kommunistien ja kansandemokraattien, keskustapuolueen, ruotsalaisen kansanpuolueen ja liberaalien johtajille presidentin linnassa vain 3 päivää aikaisemmin. Sitä johti entinen ministeri ja kansanedustaja eläkkeellä oleva Lapinlähdin läänin maaherra Martti Miettunen, joka oli nimitettäessä jo 68-vuotias.